Joo, kiitos. Mä pyydän anteeksi ääntäni. Toivotaan, että se kestää. Ja mä yritän olla yskimättä mikrofoniin. Sekin varmaan menisi jo henkisen väkivallan piikkiin, jos näin tapahtuisi. Eli nyt siirrytään niin kuin Jukan jälkeen tämmöisestä laajemmasta taas vähän suppeampaan näkökulmaan. Mä edustan siis Turun lasten ja nuorten oikeuspsykiatrian yksikköä, ja mä ajattelin, että oikeastaan olisi ajallisesti sopinut parhaiten tämän sosiaalipäivystyksen puheenvuoron jälkeen, koska me tavallaan niin kuin jatketaan sitten, eli kun siinä mietittiin, että tehdäänkö poliisi-ilmoitus ja mitä sitten tapahtuu, niin me tavallaan jatketaan siinä kohtaa, kun poliisi-ilmoitus on sitten on tehty. Eli me toimitaan poliisin virka-apupyynnön perusteella ja poliisin apuna sitten esitutkinnassa. Tässä on, mä ajattelin, että mä kerron ihan yleisesti meidän yksiköstä ja siitä prosessista, eli tavallaan miten meillä etenee tämä prosessi, kun meille tulee poliisilta virka-apupyyntö. Me ollaan tämmöinen kohtalaisen kokoinen yksikkö, meitä on vähän yli 10 henkeä. Meillä on hyvä tiimi, täälläkin on paikalla meidän nykyisiä ja tulevia työntekijöitä. Ja me toimitaan lastenpsykiatrian alaisuudessa, mutta me ollaan sillä tavalla erillään tästä sairaalasta, että meillä on esimerkiksi oma kirjausjärjestelmä, että me ei tehdä potilastietoihin mitään merkintöjä. Ja meidän toimialue on Varsinais-Suomi, Satakunta ja Ahvenanmaa, ja sitten samaan ERVA-alueeseen kuuluu Vaasa. Siellä on oma pieni yksikkö, jonne me annetaan työnohjausta. Ja tosiaan, niin mitä me tehdään, niin meidän työtä on selvittää rikosepäilyjä, jotka koskee lasten ja nuorten mahdollista seksuaalista hyväksikäyttöä tai pahoinpitelyä. Tämä ikäraja 4-18 on tuon alaikärajan kohdalta viitteellinen, että se on oikeastaan käytännön kautta havaittu, että alle 4-vuotiaita lapsia ei paljon kannata haastatella, että heiltä on vaikea saada semmoista kertomusta, jolla olisi varsinaista näytöllistä arvoa, jonka luotettavuudesta pystyisi sanomaan. Ja tämä 18 vuotta sitten on se, että valtio korvaa ainoastaan alaikäisten tutkimukset, mutta että välillä ollaan joustettu ja autettu poliisi esimerkiksi, jos on vaikka joku kehitysvammainen nuori aikuinen, joka niin kuin poliisi ajattelee, että on hankala heidän kuulla. Ja tosiaan niin toimimme poliisin apuna poliisin virka-apupyynnöstä, mutta tietysti poliisi itse kuulee suurimman osan näistä lapsista, eli meille tulee sitten varsinaisesti ne vaikeimmat tapaukset niin kuin poliisin näkökulmasta ajatellen. Ja nämä haastattelut otetaan videolle, nauhoitetaan, eli on sekä kuva että äänitallenne. Ja tämä on sen vuoksi tärkeää, että yleensä Suomessa lapset ei joudu oikeudenkäynteihin osallistumaan. Eli kiitos, mulla on 2. näitä käytetään sitten näyttönä oikeudenkäynnissä. Ja mitä on nämä valikoidut tapaukset, eli mihin poliisi haluaa meidän apua, niin ne on tosiaan näitä hankalia, eli lapsi on pieni. Sanotaan, että alle kouluikäiset lapset tulee meille helposti. Lapsella on mahdollisesti jotain kehitysviivettä tai kehitysvammaa, tai sitten on jotenkin perheen tilanne kauhean hankala, että esimerkiksi on vaikea huoltoriita. Että sitähän me valitettavasti nähdään jonkunkin verran, että tavallaan niin kuin huoltoriidan välineenä käytetään sitä, että on jopa tekaistuja syytöksiä, että toinen vanhempi kaltoin kohtelee. Tai jos se epäily on jotenkin kovin epämääräinen, tai perheellä on pitkä lastensuojeluhistoria, tai sitten lapsi itse on esimerkiksi jotenkin vakavasti oireileva psyykkisesti, että on vaikka niin kuin psykiatrisessa osastohoidossa tai muuta. Ja nämä on nyt vaan näytän, eli niin sanottu järjestämislaki, eli toi tuossa ensimmäisenä, niin se siis määrää tämän toiminnan, eli kaikilla sairaanhoitopiireillä on velvollisuus järjestää tämmöinen lasten oikeuspsykiatrian yksikkö. Sitten esitutkintalaki on tärkeä. Se työ, mitä me tehdään, on esitutkintaa, eli me siis toimitaan poliisin apuna ja poliisi johtaa sitä meidän työtä. Ja tässä on nyt tarkoitus sitten kuvata, miten se etenee se tutkimusprosessi, eli tosiaan niin se lähtee liikkeelle poliisin virka-apupyynnöstä. Ja sitten me käsitellään se meidän tiimissä.
sovitaan, että milloin pidetään tämmöinen alkuviranomaisverkosto ja lähetetään asiakirjapyynnöt ja kutsut. Meillä on siis laaja tietojen saantioikeus, eli me voidaan, meillä on periaatteessa oikeus saada kaikki lasta koskevat terveydenhuollon ja sosiaalitoimen tiedot. Ja sitten tosiaan niin alkuviranomaisverkosto, siellä on paikalla aina poliisi, sitten lapsen asioista vastaava sosiaalityöntekijä, mahdollisesti syyttäjä, sitten meidän työntekijöitä. Sitten meidän yksikössä on mahdollista haastatella myös asiaan liittyviä aikuisia. Se on nykyään vähän harvinaisempaa, koska tämän itsekriminointisuojan vuoksi niin poliisi joutuu joka tapauksessa kertomaan näille asianosallisille heidän oikeudet ja velvollisuudet, että aika usein poliisi sit itse kuulee, mutta että ollaan myös autettu ja välillä on poliisin työparina meiltä sitten joku. Ja sitten on tämä lapsen tai nuoren oikeuspsykologinen haastattelu. Se on yleensä 1-3 kertaa, mitä niitä tehdään. Ja sitten pidetään tämmöinen loppuverkostoneuvottelu ja kirjoitetaan lausunto, tai mahdollisesti kirjoitetaan lausunto siitä, mitä tutkimuksessa on tullut ilmi. Tässä on meidän työryhmän kokoonpanoa, eli meillä on niin sanottuja perhetutkijoita tai erikoistutkijoita, joilla on sosiaalityöntekijän tai sairaanhoitajan psykoterapeutin tutkinto. Sitten on psykologeja, jotka suorittaa sen lapsen haastattelun, ja näissä tapauksissa aina meillä toimitaan työparina, että siellä on sekä perhetutkija että psykologi sitten jokaisessa keisissä mukana. Ja sitten meillä on sihteereitä, jotka tekee sitten näitä tämmöisiä kutsujen lähettelyä ja tämmöistä toimistotyötä, mutta sitten myös he tekee tämän litteroinnin, eli kun nämä lapsen haastattelut pitää auki kirjoittaa sanan tarkasti, niin hoitaa sen myös. Sitten meillä on ihan lakisääteisiä määräaikoja, että millaisessa ajassa meidän pitäisi tämä tutkimusprosessi saada läpi. Ja me seurataan näitä määräaikojen toteutumisia ja myös siis raportoidaan niitä sitten vuosittain tuonne aluehallintovirastoon, joka on meidän työtä valvova viranomainen. Eli me kerätään esitietoja, järjestetään verkostoja sitten. Pidetään haastattelut mahdollisesti aikuiselle, mahdollisesti lapselle. Tässä on ihan voisin nostaa esille ton asian, että rikostutkinnassa lapsikin on asianomistaja ja hänellä on oikeus olla kertomatta. Eli kaikille lapsille, pienillekin, pitää kertoa myös heidän oikeudet ja velvollisuudet. Eli pitää kertoa, että on oikeus olla puhumatta, mutta että jos puhuu, niin niiden asioiden pitäisi olla totta. Sitten tosiaan tämä loppuviranomaisverkosto, niin siinä sitten on yleensä paikalla samat ihmiset kuin alkuverkostossa, eli poliisi, syyttäjä, sosiaalityöntekijä. Ja siinä sitten keskustellaan, että millaisia tuloksia ollaan saatu tutkimuksesta ja annetaan usein sitten suosituksia jatkotoimenpiteistä lastensuojelulle. Ja sitten sovitaan lähetteistä jatkohoitoon, eli jos on ilmeistä, että se lapsi vaikka tarvitsee psykiatrista kontaktia ja hänellä ei sellaista ole, niin voidaan tehdä lähete sitten. Mehän ei varsinaisesti hoideta meidän yksikössä, vaikka me ollaankin lastenpsykiatrian alaisuudessa. Ja sitten sovitaan lausunnon kirjoittamisesta. Eli lausunto on tavallaan se, mihin sitten tiivistyy tämä meidän työn tulos. Eli siinä kerrotaan, mitä ollaan saatu selville esitiedoista, aikuisten kuulemisista, lapsen kuulemisesta. Ja kerrotaan sitten johtopäätökset ja näitä sitten tuomioistuimissa käytetään. Ja tosiaan niin kaikki nämä jutut ei tule meille, eli poliisi valikoi, mitä meille lähettää, ja sitten myös niin kuin, vaikka se tulisikin meille virka-apupyyntö ja pidettäisiin verkostokin, niin välttämättä meille ei aloiteta tutkintaa. Eli me yleensä aina tässä ensimmäisessä neuvottelussa niin keskustellaan siitä, että onko tätä syytä tai aihetta tai yleensä niin kuin hyötyä lähteä tutkimaan tätä epäilyä. Eli poliisi tai syyttäjä voi tutkinnan keskeyttää esimerkiksi, että teko on vähäinen tai syytä epäillä, kynnys ei ylity. Tai sitten jos arvellaan, että lapsi ei ole haastateltavissa, ja siinä poliisi sitten yleensä kyllä kuuntelee niin kuin meidän yksikön näkemystä asiasta. Eli että jos me ajatellaan, että lapsi on vaikka liian pieni tai hänen kanssa asiasta jo puhuttu tosi monen kertaan tai häntä on johdateltu tai muuten, niin yleensä sitten poliisi siihen mukautuu, jos me sanotaan, että ei kannata kuulla.
ja totta kai sit voi tulla jotain uutta näyttöä, joka vaikuttaa asian arviointiin. Tai sitten se tutkinta voidaan vielä keskeyttää sen jälkeen, kun lasta on haastateltu, jos se lapsi ei kerro mitään esimerkiksi. Sitten seulapalaverit, näitä kutsutaan myös nimellä lastapalaverit, eli tämä on tämmöistä aitoa moniviranomaisyhteistyötä. Tämä on siis joka toinen tiistai, niin meiltä muutamia ihmisiä menee poliisiasemalle ja siellä käydään läpi tämmöisiä poliisille tulleita rikosilmoituksia, siis lapsiin kohdistuvista rikosepäilyistä ja mietitään sitten siinä, että mitä niille kannattaa tehdä. Eli siellä palaverissa on tosiaan paikalla tutkiva poliisi, tutkinnanjohtaja, sitten on lapsen asioista vastaava sosiaalityöntekijä ja sitten tästä näköjään puuttuu syyttäjä, mutta syyttäjä on myös siis aina paikalla. Ja tosiaan mietitään, mitä kannattaa tehdä vai kannattaako tehdä mitään. Ja aika usein käy niin, että sovitaan, että ei aloiteta rikostutkintaa, vaan se jää sitten tavallaan niin kuin lastensuojelulle hoidettavaksi. Ja nämä on kyllä sekä meidän että väittäisin, että myös poliisin puolelta koettu aika hyödylliseksi nämä palaverit. Että siinä varmaan vältetään aika monta virka-apupyyntöä, jotka tulisi ikään kuin varmuuden vuoksi meille. Mitä muuta me sitten tehdään, niin tosiaan kun poliisi itse myös kuulee lapsia, niin joskus se saattaa sitten lähettää sen haastattelun meille ja pyytää siitä luotettavuuden arviointia. Eli meillä sitten niin kuin työntekijät katsoo sen haastattelunauhan ja lukee litteroinnit ja miettii, että miten niin kuin esimerkiksi poliisi on näissä kysymyksissä onnistunut, että onko tullut johdattelevia kysymyksiä tai muuta. Ja sitten ihan siis kannanotto rikosepäilystä ja ylipäätään kannanottoa lapsen kuulemisesta, koska meillä on sitten tietysti enemmän koulutusta ja kokemusta mitä poliisilla, niin esimerkiksi lapsen kehityksestä. Sitten haitanarviolausuntoja, näitä pyydetään oikeudenkäyntiä varten. Usein niitä pyydetään jo virka-apupyynnön yhteydessä, eli kun meiltä pyydetään apua sen rikosepäilyn tutkimiseen, niin pyydetään samalla, että tehdään arvio, että minkälaista haittaa mahdollisesti sitten lapselle on aiheutunut tästä väitetystä rikoksesta. Eli se voidaan tehdä ihan niin kuin näillä perusteilla tai sitten että toki silläkin tavalla, että sitä lasta tavataan erikseen ja arvioidaan ja mahdollisesti tehdään diagnoosi, jos on semmoinen tehtävissä. Ja sitten oikeudessa todistaminen on semmoinen velvollisuus, joka koskee kaikkia meidän työntekijöitä. Eli psykologit joutuu aika usein vielä kertomaan niistä lapsen haastatteluista ja perhetutkijat voi joutua ja tai oikeastaan kuka vaan, että minäkin joskus olen joutunut, vaikka näitä haastatteluja teekään. Sitten hoitoonohjaus, sen mä mainitsinkin tässä jo, että voidaan tehdä lähete jatkohoitoon ja sitten myös meidän työntekijöillä on paitsi, että heillä on itsellä on terapiakoulutuksia, niin on sitten myös kontakti Varsinais-Suomen ja Satakunnan alueella tämmöiseen traumaterapeuttiverkostoon, eli jonkun verran voidaan ohjata näitä lapsia sitten heidän hoitoon. Ja sitten meillä on myös lupa, että tässäkin on nyt vanha tieto, tässä sanotaan, että voi käyttää tunnin viikossa työaikaa, mutta että nyt kun työaika piteni, niin sovittiin, että tunti 45 minuuttia viikossa voi työajalla sitten nämä terapiakoulutetut työntekijät niin käyttää siihen, että he voi ottaa terapiapotilaita. Sitten tämä onkin viimeinen dia mulle jo, mitä on hienoa kiitoskuvaa tässä lopussa, mutta tässä on meidän konsultaatiopuhelinnumero, tämä on viranomaisille tarkoitettu, eli tähän voi soittaa ja kysyä, jos on esimerkiksi epäily, että lapsi olisi joutunut kaltoinkohtelun kohteeksi ja haluaa jotain siitä asiasta varmistella tai miettiä. Sitten tässä on myös poliisin konsultaatiopuhelin, eli jos on esimerkiksi epävarma, että onko tässä nyt semmoinen asia, mistä pitäisi tehdä rikosilmoitus, niin siihen voi soittaa ja ihan lapsen nimeä sanomatta niin kysyä poliisin kantaa. Sitten mä laitoin tähän vielä, että on käypähoitosuositus olemassa lapsen seksuaalisen hyväksikäytön epäilyn tutkimisesta. Että se on ainakin terveydenhuollon ammattilaista hyvää lukasta. Mutta mä lopetan tähän, että jos on kysymyksiä, niin
No niin, kiitoksia. Ja kysymyksiä Anna-Marialle siellä meiturivissä heti. Tämä ei oikeastaan ole kysymys, vaan mä haluaisin sanoa siitä lasta seulapalaverista sen verran, että se on moniammatillinen palaveri ja siellä vielä sitten sen lisäksi, mitä sulla oli tuossa listalla, niin siellä on se somatiikan edustus, eli sosiaalipediatrian ja tutkimuskoordinaattori. Aivan, anteeksi, sekin puuttui täältä todella. Eli paikan päällä poliisiasemalla on poliisitutkinnanjohtaja, syyttäjä ja sitten sosiaalityöntekijä ja sitten lisäksi videoneuvotteluyhteyden kautta niin on TYKSin sosiaalipediatrialta henkilökuntaa. Kyllä, tämä oli hyvä lisäys. Olisiko muita kysymyksiä tai kommentteja? Okei, jos ei tässä vaiheessa, niin kiitetään Anna-Mariaa ja sitten